Tällä viikolla Euroopan parlamentti kokoontui Strasburgiin äänestämään muun muassa eurooppalaisen päästökauppajärjestelmän korjaamisesta sekä unionin laajentumisen etenemisestä. Kevät on saapunut jo Keski-Eurooppaan, puutuvat puhjenneet kukkaan ja aurinko paistaa täydeltä taivalta. Suomi oli täysistunnossa poikkeuksellisen näkyvästi esillä. Pääministeri Katainen perään kuulutti parlamentille pitämässään puheessa reilua ja oikeudenmukaista integraatiota, yhdentymistä. Katainen korosti usean otteeseen sääntöjen noudattamista. Hänen mukaansa reilu ja pragmaattinen EU-integraatio on sääntöjen kunnioittamista, solidaarisuutta, vastuuta sekä arvojen sisäistämistä. EU-ministeri Stubb seurasi puhetta vierestä vakavana, samoin komissaari Rehn sekä komission puheenjohtaja Barroso. Itse oli yhteisellä aamupalalla jo korostanut herroille kansalaisten Eurooppa, eli että kansalaiset ovat tärkeämpiä kuin jäsenmaat ja säästöjät ovat tärkeämpiä kuin pankit. EU-parlamentissa täydelle salille niin ikään puhunut Irlannin presidentti, sivistynyt runoilijapoliitikko Michael Higgins peräänkuulutti nykyiseen kriisiin palomiesten sijaan pikemminkin arkkitehtejä. Kataisen... Pragmatismi jäi kyllä analyysin syvyydessä Higginsin puheenvuoron varjoon. Parlamentti äänesti uusista säännöistä, joilla pyritään hillitsemään pankkien riskinottoa ja parantamaan kriisin kestävyyttä. Myös pankkirien bonuksille asetettiin katto. Perveisiä siis vain Björn Walrusille. On väärin, että kansalaiset ovat harvainvaltaisten taloustahojen ja suppeiden talousteorioiden armoilla. EU tulee olla yhä enemmässä määrin kansanvallan temppeli, eikä sitä saa alistaa vastuuttomien luotto-, luokitusfirmojen talutusnuoraa. Demokratian on otettava talous haltuunsa, eikä jätettävä sitä suppeaan koulukunnan teknokraateille kansalaisia ei saa surkastaa näivettyneiksi kuluttajiksi tai talouden shakkinappuloiksi. Jos kansalliset parlamentit ja Euroopan parlamentti eivät kykene ottamaan vastuuta kansalaisistaan, niin kuka sen vastuun sitten kantaa? Higgins ja siteeraten kansalaiset, jotka haluavat luoda todellisen unionin, olisi saatettava pimeydestä valoon saavuttaakseen demokraattisen arvokkuutensa, jota jo Friedrich Schiller kuvasi runossaan oodi vapaudelle. Näin tällä erää Mitro Repo, Strasbourg.